Hurjemmaksi eikä talon katto kestä, lentääkö se ilmaan? Mitäpä jos sun selkä pettää uuden vuoden aattoyönä, viedäänkö sut sairaalaan ja pistetäänkö sänkyyn? Mitäpä jos on rintasyöpä, mitäpä jos oot lapseton, saako vailla koulutusta adoptoida? Mitäpä jos mä muutan Ruotsiin, mitäpä jos mä sokeudun, voitko silloin jättää mut vai oiskohan se julmaa? Mitäpä jos sä pelkäät turhaa? Mitäpä jos sä pelkäät turhaan, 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 turhaan. Mitäpä jos sä pelkäät turhaan? Mitäpä jos mun suudelma on et tahdo enää vastata, niin onko rakkaus, jonka rakensimme, tehty kiekkaa? Mitäpä jos on ukkonen ja liekki syöksyy maata kohti, polttaa koko pitäjän, sen ihmiset ja linnut? Mitäpä jos jää työttömäksi, mitäpä jos et aikuistu, pyörit tuolla pillifarkuissas ja olet 60? Mitäpä jos mä löydän toisen, mitäpä jos se rakastuu, tahtoo mennä naimisiin ja viettää häitä viikon? Mitäpä jos sä pelkäät turhaan, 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 turhaan? Mitäpä jos sä pelkäät turhaan, turhaan, turhaan? Vierelläsi maailman tappiin asti, vaikka tää nuoruutemme kesi väistämättä ja vaipuu vanhuuteen. Muistathan, että meidät tehtiin toisillemme mittatilaustyönä. Mitäpä jos se työ on tehty hartaasti ja yksin oikeudella? Mitäpä jos sä pelkäät turhaan? Ja elämä tapahtuu sinä aikana. Mitäpä jos tuuli yltyy tästä vielä hurjemmaksi, eikä talon katto kestä, lentääkö se ilmaan? Lentääkö se ilmaan? Mitäpä jos sä pelkäät turhaan, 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 turhaan? Mitäpä jos sä pelkäät turhaan, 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 turhaan? Mitäpä jos sä pelkäät turhaan, turhaan?